Beautiful like diamonds in the sky. Ihan täyden. Oh, toi oli vaikea. Onks mä... Mä tämän ilma oli kyllä vähän... Mihin kattu se? Tulee taiteellista kuvamatskuun. Älä! Oot oon hetki vielä. Mä oon älyttänyt tää kengät niin paljon. Hetki! Hello, Samuli ja Sede. Moi kaikki! Me ollaan kävelyässä jonnekin. Kuvataan lookbookia. Bileet. Kohta tiput. Mä en jaksaa. Usko. No et sä nyt voi liikkuu. Hard work, halleluja, perset näkyy. Kunnon model. Oi. Hyvin sä kuvaat. Ihmisiä. Sit semmonen, että mä otan tyyliin. Oh. Niin ei hiuksetkaan, ei pysty nyt, ei pysty nyt. Älä vielä. On silleen. Älä, jos väkä. Mä oon niin kova, mä oon niin leija, you're motherfucker. Mm. Moi, siis vaan Jenna. MP uskuva kulma. Ihana. Tänään lähtee. Sinne päivään. Ei jumma, tästä sä artsy. Ootappa. Tuli. Cannot out. Etten jättää. En